soittivat sieltä eläinlääkäristä, että Ruffilta piti poistaa 14 hammasta. Sanottiin, että päältä päin näytti paljon paremmalta, mutta sitten kun ottivat röntgenin, niin sieltä paljastui totuus, että kaksi hammasta oli kokonaan kuollut. Ja se paradontiitti, mikä noilla sihuilla tahtoo olla, niin se on evinnyt niin pahasti, että ovat pois vähän sitten vielä. Semmoisia, jotka ei ole vielä ihan niin pahojakaan, niin se ei pääse leviä niihin viereisiin hampaisiin. Että voi tuosta polosta kyllä, että nyt varmaan joudutaan vähän hoivaamaan, kun haetaan pois. Että jatketaan kuitenkin pesemistä, jos sieltä vielä hampaita löytyy. Ensimmäiseksi olisi tarkoitus laittaa kattoon akustiikkalevyt, koska tää tila on. Mitä on? Eli sitten kun akustiikkalevyt on katossa, niin ihmetellään vähän, minkälainen tarve on passot räpeille ja muuten kuin. Niin 4 tuntia siihen meni ja nyt olisi akustiikkalevyt katossa. Parista palasta piti leikata palanen pois. Muuten meni aika kivuttomasti. Liimata vaan sinne ja paino vaan paikalleen, ne jäivät sinne. Perhot saapuu. Se toinen laatikko painaa ihan liikaa. Ei se auta kaikkeen. Täällä on kuule jo aika paljon parempi akustiikka. Eli akustiikkalevyt on katossa ja toimii jo. Vieläkö saadaan tänne passot, räpit ja vähän akustiikkaverhoa. Se on kuule varsin bueno. Olisiko 20-30 metriä kangasta, niin käytän sitä myös sitten passotrappien valmistukseen. Tällä on onnellisesti oltu jo kotisohvalla muutama tunti. Kyllä se jätkä on aika pökkärässä vieläkin. Kyllä se on ollut aika hurja operaatio. Olikohan niitä sitten peräti 15 kuitenkin ollut niitä hampaita, mitä sitä oli poistettu. Pikku hiljaa tässä. Olisiko tässä aika hyvän näköinen pahan? Ei ollut hyvä se. Mikä se olisi hyvä? Olisiko semmoinen hyvä? No niin. Kyllä meitä jännitti. 3 päivän jälkeen meidän koira syö. Eiköhän tästä hammasoperaatiosta nyt sitten olla pikkuhiljaa taputeltu.
Sinne se vaan meni taas. Siellä on toi... Käydään huikseen toi loppupää serpentiini juttu vielä. Se on ihan hauska. Hauska ajella ylös, jos siellä ei ole tota ruuhkaa.